Nyt ollaankin ajelemassa täällä kohti Kankaan päätä. Mä oon nyt tässä kolmisen tuntia kohta ajanut plus pieni lataustauko tuossa Nokialla. Ja nyt me ollaan menossa sellaiseen paikkaan, missä korjataan sähköauton akkuja. Ja mulla ei oikeastaan nyt hirveästi vielä mitään tietoa tästä, mutta veikkaan, että kohta me ollaan kaikki paljon viisaampia. Tämähän on yksi näistä sähköautoilun pelon aiheista, että mitä sitten kun se akku hajoaa, niin onko pakko aina ostaa sitten se kallis akku sieltä merkkiliikkeestä, joka voi maksaa 20 000 tai enemmänkin. Mitä muita vaihtoehtoja tässä on, että kun ei nyt vielä hirveästi näitä korjaamoita ole näkynyt, mutta nyt tämä näyttäisi olevan näitä yksi ensimmäisiä. Ja mehän ollaan aikaisemmin käyty siellä Vaasassa Raippaluodossa Dallas EV Repairs, jossa sitten vaihdetaan näitä Nissan Leafin akkuja. Että tää on vähän niinku tällaista pioneerityötä vielä. Tietysti jos nyt Suomessa on vasta 45 000 sähköautoa ja kaikissa on melkein takuu vielä voimassa, niin ei oikeastaan ole vielä sitä käytettyjen akkujen korjausmarkkinaa, mutta kyllä se sieltä tulee nyt, kun sähköautojen määrä alkaa kasvaa. Ja sähköautojen akussa se takuu on yleensä nykyautoissa niin 8 vuotta tai 160 000 kilometriä. Eli ne ensimmäiset 2-3 omistajaa, niin heillä ei sitten ehkä ole minkäänlaista pelkoa sen akun hajoamisesta, mutta sitten kun ne käytetyt muuttuu vähän vanhemmiksi, niin sitten alkaa se huoli siitä, että entäs jos tämä akku kajahtaa, niin tuleeko kallis korjaus. Katsotaan, mitä nämä miehet täällä Kankaan päässä touhuilee ja mitä he sanoo nyt sitten tästä, voiko niitä akkuja korjata ja mitä se maksaa. Ehkä siinä ne tärkeimmät kysymykset. Toivottavasti saadaan niihin vastaukset. Bil.fi hoitaa sinulle unelmiesi biilin nopeasti ja vaivattomasti Euroopasta. Kurvaa osoitteeseen www.bil.fi. Meppä sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Me Nannan kanssa palvellaan mielellämme vakuutusasioissa ihan sama missä päin Suomea sä asustelet. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. No niin, nyt ollaan täällä Kankaan päässä ja kerros nyt missä me ollaan ja kuka sä oot ja mitä täällä tapahtuu? Joo, nyt ollaan tosiaan Kankaan päässä ja ollaan akkuauton toimitiloissa, Kankaanpään toimipisteessä, eli ja samalla myös mun omissa harrastetiloissa, eli täällä ollaan aloittelemassa tämmöistä autotallibisnestä, eli korjataan sähköautojen akkuja ja nyt ensivaiheessa näiden modellissa Teslojen akkuja. Joo. Ja semmoista toimintaa ollaan tässä nyt viime syksynä aloiteltu. Ja sä sanoit, että tässä Kankaanpään toimipisteessä, onko näitä useampia sitten? No joo, me tosiaan Tampereella myös korjataan näitä, eli siellä on yhtiökumppani Antti, Perun Antti, joka myös tätä BMW-yhtiötä pyörittää siellä, niin siellä BMW:n tiloissa Tampereella niin korjataan myös näitä akkuja. Joo, ja sä sanoit, että nyt aloitetaan Tesloilla, onko siis tulossa muita merkkejä? No ei nyt vielä vakavasti olla suunniteltu muita. Kyllähän nyt kun tämä asia tuli julkiseksi, niin kyselyitä on tullut kaiken näköisiä tässä tämän talven aikana, mutta kyllä sen verran paljon tässä Teslojenkin kanssa on nyt ollut opettelemista, että otetaan nyt yksi kunnolla haltuun ja sitten otetaan muita, koska sitten on taas ihan eri työkalut ja diagnostiikkamenetelmät ja muut sitten muilla merkeillä. Joo. Että mä oon ymmärtänyt, että myös Tesla S:n akku on aika helppo niin kuin irrottaa, että se on suunniteltukin jopa silleen, että se olisi helposti irrotettavissa. Joo, tälleen se tosiaan, oliko jopa silloin suunnitelmissa tehdä tämmöisiä hot-swap-hommia alun perin, mitä nyt sitten. Eli kyllä se aika nopea on, siis mä en nyt muista, että Teslan omissa korjausohjeissakin olla joku tunti varattu siihen irrotukseen ja paikalle laittoon. Okay. Se on niin kuin, kyllä sen parhaimmillaan käy aika nopeasti. On siellä siis pultteja, parikymmentä pulttia, millä se on kiinni, mutta kaikki ei ihan helpolla putoa sitten. Joo, mitään liittimiä ja semmoisia ei tarvitse avata, että käytännössä vaan niin kuin altapäin pultit pois ja se tulee sieltä sitten pois. Joo. Eli mitäs tässä on nyt työn alla sitten? No nyt meillä on tämmöinen, eilen itse asiassa just tuli asiakkaan S, missä oli itse asiassa käynyt sillä, että se oli tuolla kolarikorjauksessa tämä auto Tampereella ja korjauksen aikana akku alkoi ilmoittelemaan, että nyt ei ole kaikki kunnossa ja päädyttiin tänne ja nyt eilen katsottiin testerillä vähän jännitteitä kennoista ja todettiin, että kyllä se tilanne on se, että akku pois ja akku auki ja korjataan vika sitten akusta. No mitä siinä nyt tapahtuu? Siis ensin otetaan akku alas. Tai siis ihan ensimmäisenä tehdään tosiaan siinä, mitä mä tein nyt jo eilen, eli katsotaan testerillä
pikakoodit, katsotaan vähän akkujen kennojännitteitä ja niistä pystyy sitten päättelemään. Että... Näet sä siis niin kuin jokaisen sellaisen pienen kennojännitteen? En näe yksittäin. Voidaan vähän katsoa tuommoista, miltä tuommoinen akkumoduuli näyttää. Niin siellä on siis kennoja tämmöisissä ryhmissä ja niiden ryhmien jännitteet näkee. Eli tuommoisestakin akusta, mikä tässä on, niin sieltä näkee pikkusen vajaa 100 eri jännitetietoa niistä akustoista, niistä kennoista. Ja sitten niistä pystyy vähän päättelemään, että nyt että täällä on vaikka yksittäinen moduuli, niin siellä... Jännitteet näyttää vähän hassuja lukemia ja siitä voidaan päätellä, että siellä nyt oikeasti on joku kipu ja tehdään siinä kohtaa sitten se päätös ja asiakkaan kanssa päätös, että nyt lähdetään ottaa akkua pois ja avaamaan sitä akkua. Se on tapahtunut eilen ja sen verran tätäkin valmistelin eilen jo, että otin sieltä vähän muoveja pohjasta pois, että saadaan pultit sitten helposti auki. Sinne on nyt laitettu nosturi tuonne alle, toinen nosturi, millä sitten pystytään laskemaan se akku sieltä alas ja pultit auki ja akku alas. Niin kuin tuossa jo puhuttiin, niin tämä on aika suoraviivainen tämä Teslan akun alasottaminen sitten loppuviimeksi. No mitä sitten sen jälkeen? Sitten jotenkin purkin avaajalla avataan se akku kotelo. No periaatteessa siis ensiksi pestään, putsataan kaikki pölyt liian pois sieltä, että on puhdas työskennellä. Ja sitten tosiaan vähän tämmöisellä purkin avaajilla. Siinä on tietysti pultteja on varmaan, en ole itse asiassa laskenut ikinä, täytyisi varmaan laskea, mutta onko siitä sitten 100 vai 150 vai mitä pientä pulttia. Pulttia ne auki ja sitten siellä on, Teslassa on tehty sillä, että se on liimattu se akku umpeen ja sitten purkinavaajalla yritetään pitää pellit ehjänä, koska ne täytyy sitten vielä myöhemmin pistää samat pellit siihen takaisin, mutta että se on vähän semmoinen työläs vaihe toi akun avaaminen, että se on useamman tunnin projekti, kun se avataan. Ja. No niin, tässä on nyt sitten auki oleva akku ja miksikä näitä moduuleita nyt sanotaan? Niitä sanotaan nimenomaan moduuleiksi. Moduuleiksi, okei. Okay. Eli näitä on nyt tämmöisessä 85 kilowattituntisessa akussa 16 kappaletta näitä moduuleita siinä pienemmässä siinä sieltä sitten puuttuu tuolta edestä kaksi moduulia, että siinä on 14 moduulia. Entäs siinä satasessa? Siinä on sama määrä, mutta niissä on sitten vähän tihempään pakattu, siellä on vähän enemmän vaan kapasiteettia niissä kennoissa. Eli tässä on 16 tämmöistä 5,3 kilowattituntista moduulia ja ne on sarjaan kytketty, eli käytännössä aina kytkeytyy sitten siitä eteenpäin. Ja sitten taas palautuu lopuksi tuonne peräpäähän, mistä täältä sitten liittimestä sähköt tulee tuonne autoon. Joo. Tästä nyt puuttuu yksi, siitä on moduuli rikki ja odotellaan varaosaa. Tämä on itse asiassa semmoinen akku, että tähän on jo vaihdettu yksi moduuli. Tässä on ollut kaksi moduulia rikki tästä akusta. Okay. Ja sitten, jos nyt yleisin vielä vähän poitetaan sen verran pakkia, että näitä akkuvikoja tulee, niin ei niissä läheskään aina ole tämmöinen moduuli sillä rikki, että se tarvitsisi vaihtaa. Että niitä pystytään myös korjaamaan, mutta että nyt oli semmoiset viat näissä. Että, eli tämä yksittäinen moduulihan koostuu reilusta 400 kennosta sitten vielä. Ja meillä ei nyt vielä ainakaan ole semmoista menetelmää. Niitä kyllä tässä koko ajan kehitetään, että saataisiin sinne se yksittäinen kenno vaihdettu. Pystyykö sen jotenkin ohittamaan sitten, jos siellä on joku? Kyllähän siellä siis, jos sieltä tunnistaa, että mikä kenno on rikki, me voidaan ehkä katsoa, tuossa mulla on pöydälläkin tuolla yksi moduuli, niin niin ne on semmoisilla langoilla hitsattu kiinni tuonne ne moduulit. Sieltä voidaan se huonosta kennosta katkaista se lanka pois, jolloin se on tavallaan niin kuin pois pelistä se kenno. Mutta sitten siinä pitää ottaa muita asioita vielä huomioon, että et pysyy tasapaino tavallaan näiden muiden moduulien ja kennoryhmien kanssa. No sitten se BMS eli Battery Management System, niin valvooko se jokaista tuollaista kennoa? Joo, ei se tosiaan ihan joka kennoa, se ei pysty, jos nyt tästä niin kuin näyttää, niin täällä esimerkiksi on yksi tämmöinen ryhmä, missä on 74 kennoa rinnan kytkettynä, niin se pystyy sen yhden ryhmän jännitteet mittaamaan, mutta se ei näe sitä yhtä yksittäistä kennoa. Joo. No jos nyt tällainen joudutaan vaihtamaan, niin mitä tämän komponentin hinta pelkästään? Tämä moduuli. Niin, moduuli. Nehän käytännössä sitten ostetaan käytetty. Teslahan ei myy näitä uusia. Niin kuin, aivan. Eli sinne hankitaan sitten jostain purkuautosta tai purkaamolta näitä moduuleita. Joko yksittäinen moduuli tai sitten ostetaan koko akku ja puretaan sieltä sitten. Niin, tulee samalla vähän muitakin varaosia. Niin. Mutta siis sanotaan näin, että vähän versiosta ja mallista riippuen, niin se on siinä tonnin hujakoilla plus miinus verollinen hinta. Joo. Esimerkiksi nämä uudemmat 100 kilowattituntiset, ne on vähän kalliimpia ja nämä 85 akkumoduulit, niin niitä varmaan halvimmillaan saa jostain 700, mutta semmoinen hyvä laadukas moduuli, niin siinä tonnin paikkeilla on se. Niin kuin se. No onko täällä niin kuin muita rikkoutuvia, helposti rikkoutuvia osia, että onko muu elektroniikka sitten niin pommin varmaa, että niissä ei ole koskaan mitään? Kyllähän näihin on siis kontaktoreita,
mitkä löytyy tätä peräpäästä, niin kontaktoreita näihin on vaihdettu, ne hitsaa kiinni. Ne kaikki vielä näissä moduuleissakaan ei liity niinku kennoihin, että siellä on sitten täällä jokaisessa moduulissa on vielä esimerkiksi oma piirilevy, mikä mittaa sitten tämän yksittäisen moduulin niitä jännitteitä, niin niissä on ollut vikoja ja erilaisia kontaktihäiriöitä, että oikeastaan aika usein ne johtuu kosteudesta, eli tänne akun sisään pääsee kosteutta tai kertyy kondenssikosteutta ja syystä taikka toisesta se ei sitten pääse se kosteus sieltä pois ja se rupeaa sitten aiheuttamaan ongelmia. Miten tämä nyt se jäähdytysneste kiertää? No jäähdytysneste kiertää sillä, että täällä akun etupäässä on tällainen pikaliitin, eli toisesta menee neste sisään ja toisesta ulos. Täältä menee putkistot täällä helmassa molemmin puolin. Näkyisi ehkä paremmin tuolta nyt, mikä on tuolla vähän väärällä puolella tässä kohtaa, mutta siellä on siis jokaisessa moduulissa sitten kiertää semmoinen kanava täällä moduulin sisällä, pujottelee täällä semmoisena kiemurainen. Se on vaan niin kuin letku siellä tai putki. Joo, siellä on semmoinen littee, se näkyy myös paremmin tuosta, mikä tuossa pöydällä. Niin mutta se ei ole täynnä nestettä. Niin kuin ei se missään niin kuin, silleen niin kuin lillu se neste siellä, että siellä menee semmoinen littee, jäähdytysneste kanava kiemurtelee täällä kennojen välissä ja menee toisesta päästä sisään ja toisesta ulos ja kiertää sitten takaisin, palaa täältä pikaliittimen kautta sitten takaisin. Missä tämän kansi? Tämän kansi on nyt, se on tuolla toisella puolella. Eli se on siis tästä onko sekin niin kuin joku tällainen paksumpi? Se on ihan semmoista ohkaista peltiä. Okay. Se on, ei se ihan, no tavallaan suora, joo, siinä on vähän prässätty muotoja, mutta semmoisia. Se on tosiaan tässä niin kuin liimalla ja vajaan 10 sentin välein on pienillä pulteilla kiinni. Ja on pultteja täällä ja pultteja keskellä ja, ja sitä liimaa on joka välissä täällä. Ja eli tämä on nyt jo putsattu siitä? Tämä on nyt, tästä on nyt jo putsattu liima. Vanhat liimat pois. Tämä on niin kuin periaatteessa valmis niin kuin uudelleen suljettavaksi, että sit kun saadaan se moduuli tuohon vielä hommattua. Ja pystyt sä sitten niin kuin testaamaan tämän ennen kuin sä laitat autoon? Joo, oikeastaan pakkokin. Kyllä se on sitten, ei pitäisi uudestaan alkaa niitä. Ja tämän akun kanssa nimenomaan kävi sillä lailla, että tässä oli yksi moduuli, mikä oli niin kuin selvästi, sen näki ihan silmälläkin, että siinä oli semmoista hapettumaa ja ruostetta ja sitten kaikki jännitetiedot näytti siitä, että se on huono ja siitä testattiin kapasiteetit ja muut ja todettiin, että se on huono ja sitten ostettiin moduulia, vaihdettiin moduulia, tehtiin tavallaan sitä lopputarkastusta ennen kuin pistetään akku kiinni, niin paljastui, että siellä on vielä toinenkin moduuli, mikä näytti visuaalisesti ihan hyvältä ja periaatteessa jännitteetkin oli niin kuin kunnossa, mutta sitten kuormitustestissä paljastui, että siellä on yksi toinen moduuli. Todennäköisesti tämä akku olisi vielä toiminut jonkun aikaa, kuukausia tai jotain, mutta sitten olisi saattanut mennä puoli vuotta ja sitten siellä antautuu toinen moduuli, niin korjataan nyt sitten kaikki heti kerrallaan, vaikka sekin moduuli oli semmoinen, että sillä tosiaan olisi voinut vielä ajella jonkun aikaa ja varmaan ihan olisi mennytkin, mutta tehdään nyt sitten kunnolla kerrallaan. Ja nämä moduulit on siis ihan identtisiä, ettei ole väliä, mihin sen laittaa. Ne on ihan täysin samanlaisia, että ne voi pistää eri paikkoihin sitten. Ja oikeastaan on nyt eroon, että tämä yksi moduuli tässä päässä, niin se on niin kuin tavallaan ylösalaisin katollansa ja se on kytköntöjen takia pistetty sinne, mutta ihan täysin samanlainen moduuli. Joo. No tässä on nyt tosiaan yksi yksittäinen moduuli ja tästä nyt nähdään, mä itse asiassa tähän vähän piirrellytkin, täällä menee tämmöisiä viivoja rajoja, missä menee vähän niiden kennoryhmien, eli tämä on tavallaan kuuteen ryhmään jaettu tämä yksi moduuli. Ja tässä nyt esimerkiksi tämän niin kuin miinusnavan puolella, niin tässä menee rajat, missä on yksi moduuli ja tämä on ihan siis, täällä on nyt se noin 24 volttia tässä jännitettä, että tämä nyt siinä mielessä on enää niin kuin vaarallinen, täällä voi kyllä ihan käsin kosketella, mutta kyllä tänne, jos tänne niin kuin oikosulun tekee plussan ja miinuksen välillä, niin kyllä siellä rätkähtää, eli varovaihtoehto. Eli tämän kapasiteetti on joku 5 kilowattituntia. Vähän reilu, joo. Ja 24 volttia. Eli tuolla on nyt käytännössä, nämä on siis jostain läppärin akuista otettuja tämmöisiä 18650 kennoja, niin siellä on tämmöisiä samanlaisia, tosiaan se reilu 400 kennoa tässä yhdessä moduulissa ja aina se reilu 70 kennoa kytkettynä rinnan ja sitten taas seuraavat 74 kytkettynä sarjaan näiden edellisten kanssa. Ja sieltä tulee sitten se 6 kertaa 3,7 volttia noin suurin piirtein. Ja se tyhjässä moduulissa se jännite on jossain siellä 18 voltin paikkeilla ja täydessä, sitten kun se on täyteen ladattu, niin se on 25 volttia ja vähän risat päälle. Ja ne on tosiaan tämmöisillä langoilla, sieltä kennon navasta menee tuommoinen lanka, mikä on tähän alumiiniseen peltiin hitsattu kiinni ja
ja ne on sitten taas sarjassa. Ja sitten täällä menee tämmöiset langat, nämä värilliset langat, niin ne taas sitten niiden avulla mitataan sitä yksittäisen tai sen kennoryhmän jännitettä, mikä menee tänne. Tästä nyt puuttuu tästä se kortti. No, siellä on tällainen kortti, minne menee ne jännitetiedot. Ja sitten se myös balansoi niiden johtojen avulla sitä kennostoa. Eli ne ei tietenkään täysin identtisiä aina kaikki ole, ja ne latautuu ja purkautuu pikkusen eri tahtiin. Niin sen lisäksi se BMS pitää huolen siellä, että niiden jännitteet pysyy muutaman millivoltin tarkkuudella samoina niiden kennojen. Eli silloin kun ollaan levossa ja pienellä virralla tasailee niitä kennoryhmien välisiä jännite-eroja. No, tässä nyt näkyy niin kuin ihan kuin ruostetta. Niin onko toi ruostetta? No se on ihan kuule ruostetta. Se on, okay. Siellä on oikeasti ollut tässä... Siellä on ollut kosteutta siellä akussa sisällä, että silloin kun tämä purettiin, niin siellä oli ihan silmin nähden kosteutta. Siinä on tämmöinen suojamuovi, mikä tästä nyt päältä puuttuu, on tuossa sivussa, niin siellä ihan helmeili vesi siellä. Ja siellä on ollut pitkän aikaa kosteutta, niin kuin tästä näkyy. Eli mistä on... se on nyt tähän yhteen päässyt, jos noissa muissa? Onko tämä vuotanut täältä jostain vai? Se on ihan niin kuin tuntuu olevan nyt tyypillistä, että mitä näitä akkuja on korjattu, niin tuolla akun etupäässä yleensä on kosteutta ja... Se ei sieltä pääse niin kuin pakenemaan pois. Meillä on siihen teoria kyllä, mistä se johtuu. Mä en nyt sitä vielä paljasta, kun me ollaan tässä nyt vähän pohdittu myös, että pystyttäisikö me tekemään tämmöiselle jonkinmoista ennakoivaa huoltoa, joo, ettei tämmöisiä ongelmia tulisi, mutta että meillä ei ihan valmis konsepti siihen vielä ole. Mutta että tuolla tuntuu olevan tuolla akun etupäässä yleensä niin kuin sitä kosteusongelmaa. Joo. Ja sama niin kuin tässäkin akussa, mikä täällä autossa on paikalla, niin vielä niin testerin mukaan se on siellä akun etupäässä se ongelma. Okay. Tapaus. Minun täytyy nyt kysyä, että mistä sä oot niin kuin oppinut tämän kaiken? Oletko sä itse opiskellut vai löytyykö tähän jotain kursseja vai miten? No kyllä se aika pitkälti on itse opiskelua, eli mullahan ei ole mitään niin kuin varsinaisesti autopuolen koulutusta. Mä oon diplomi-insinööri ja ihan tietotekniikkapuolelta ihan eri alalta, mutta olen harrastanut autoja koko aikuisikäni ja muutama vuosi sitten hurahdin näihin sähköautoihin ja olin vetämässä yhtä projektia autopurkaamolla, missä opeteltiin sähköautojen kierrätyshommia ja sieltä sitten hankin itselleni yhdestä kolariautosta Teslan akun. Purin sen YouTubea ahkerasti katsottuani ja eri foorumeita luettuani ja tuli silloin tavallaan Teslan se akkurakenne tutuksi. Ja silloin en vielä niin kuin mistään akkukorjauksista silloin haaveillut, että sekin akku, minkä mä purin, niin oli tarkoitus ja menikin sitten tämmöiseksi energiavarastoksi muuhun käyttöön. Mutta että nyt sitten myöhemmin meidän firmasta nyt tämä Janne oli oikeastaan semmoinen, joka lähti soittelemaan porukkaa läpi, että hän on miettinyt, että pitäisikö näitä alkaa korjaamaan ja oli mut bongannut tuolta netistä. Ja tämä on nyt tullut hyvin pitkälti kyllä vaan niin kuin itse tekemällä ja netistä lukemalla ja on tässä tietysti monenmoisia kontakteja ympäri maailmaa tullut tässä ajan myötä, mistä on sitten saanut vinkkejä ja apua. Ja itse kehitetty työkaluja ja mittareita ja opittu ymmärtämään, mitä siellä akussa oikeasti tapahtuu. Että tämähän ei oikein semmoista niin kuin koulutusta ja kurssia oikein edes ole. No mitä sitten, jos ajatellaan nyt jotain muun merkkistä akkuun, niin oletko päässyt näkemään, onko ne suunnilleen samanlaisia rakenteita? Joo, siis kyllä mä oon, onkohan mä nyt 4 vai 5 eri merkkisen auton akun vähän niin kuin purkannut samalle tasolle. Mulla itse asiassa täällä tallistakin löytyy muutama. Mutta tässä vieressä, tässä on itse asiassa Hyundai Konan 2 akkumoduulia päällekkäin, mitä mä käytän siihen, että kun näitä akkuja puretaan ja ladataan, niin siirretään sähköä akusta toiseen, ettei tarvitse harakoille päästää sitä. Että kyllä sitäkin joskus on tehty, että ollaan vaan lämmöksi pistetty sitä akkua, kun se on päästetty tyhjentämään, mutta nyt on mahdollisuus siirtää akusta toiseen ja takaisin, niin siinä säästyy energiaa. Ja niissä ei ole tällaisia tämän tyyppisiä kennoja, vaan niissä on sitten semmoisia pussitakkaprismaattisia semmoisia litteitä, isompia kennoja, mitä nyt on vaikka jossain kännykän tai läppärinakuissa nykyään, mutta vaan vähän isompia. Joo. Että tässä Konan akkumoduulissa esimerkiksi tässä on 30 kennoa tässä yhdessä moduulissa ja siellä on sitten 10 tuommoista moduulia siellä akussa. No onko tämä niinku rakenteelta jotenkin fiksumpi tai huonompi kuin Teslan akku, koska tämä näyttää, että tässä on aika paljon muovia ja ei nyt ainakaan näe mitään sellaista, mikä voisi ruostua. No joo, kai sitten varmaan voi olla sillä lailla, ja se on muutenkin aika lailla erilainen, se jäähdytystoteutus on erilainen, eli kun tässä tosiaan se menee kiertää se jäähdytysneste täällä kennojen välissä, niin tässä nämä on jäähdytetty täältä pohjasta päin. Toki tonnekin kyllä kondenssikosteus sinne akun sisään pääsee, mutta en ole niin paljon nyt Konan akkuihin perehtynyt, onko siellä ollut vastaavia kosteusongelmia. Mutta on kyllä kuullut muilta merkeiltä, että joistain tyylin Bemarin akusta niin on saatettu ihan desilitratolkulla kanssa kaataa vettä pois. Että kyllä tämä pohjoisen olosuhteet täällä aika haastavat on, että kun täällä on välillä pakkasta ja välillä lämmintä. Ja, että kyllä siinä niin kuin insinöörit joutuu miettimään, että
millä se kosteus saadaan sieltä akusta hallintaan. Ja nyt kun esimerkiksi uudemmissa Tesloissahan, niin nehän on valettu semmoista massaa täyteen ne akut, niin mä luulen, että siinä on yksi syy, minkä takia se on tehty, että sillä tavallaan estetään sieltä se kosteus. Siellä ei ole tyhjää tilaa. Siellä ei ole tyhjää tilaa, mihinkä se kosteus pääsisi muhimaan sinne. Joo. Akukennojen lähelle. Et käytännössä ne on sitten semmoisia ne akut, että sinne ei sit enää tehdä semmoisia vastaavia korjauksia, mitä näihin pystytään tekemään, niin. mutta että jos ne on lähtökohtaisesti ollut hyviä, niin ne varmaan sitten kestää myös pidempään. Että. Niin, että onko niissä sitten se kierrätys on se, että sitten se vaan jauhetaan koko akku jauhoksi ja kääri. No käytännössä nyt näyttää olevan, mitä YouTubestakin on videoita katsellut, niin nämä ihan uusimmat, niin on niin mahdottomia purkaa, että niin. Semmoisina isoina moduuleina niitä ehkä pystytään käyttämään jossakin uudelleen jossain energiavarastossa tai silleen, mutta että kun jos se akku on esimerkiksi Model 3 akussa on 4 isoa moduulia, niin sitten sinne pitäisi vaihtaa se yksi iso neljäsosa sinne akkua, että en tiedä onko se sitten enää järkevää voi olla, mutta kyllähän se selvästi on suunniteltu sillä, että sitten kun se hajoaa, niin se rouhitaan uudestaan se alkuaineiksi ja tehdään uusia akkuja myöhemmin. Tosiaan, jos täältä niin kuin yksi yksittäinen kenno täältä sattuu hajoamaan, niin se rupeaa sitten näkymään sen kokonaiskennoryhmän niin kuin kapasiteetissa ja se saattaa esimerkiksi alkaa purkamaan sitä ja muuttamaan lämmöksi itteensä. Siellä tulee sitten niitä jännitehäviöitä ja se auton BMS vertailee näiden kennoryhmien välisiä jännitteitä ja miten siinä kuormituksen ja levon aikana käyttäytyy. Ja sitten kun se huomaa sieltä, että hei nyt täällä on nyt jotain pielessä, niin sitten se pistää pelit seis ja sanoo, että nyt ei ajeta. Mulla on yksi kysymys, mitä mä oon aina miettinyt, että minkä takia niin kun sähköauton akkuja, niin ihan siinä kun se on tyhjä, niin sit pitää ladata varovasti. Ja sitten kun se on ihan täys, melkein täys, niin sit pitää ladata varovasti. Niin minkä takia? Osaatko sä siihen vastata? En mä tiedä, tarvitseeko niitä varovasti ladata vai tarkoitatko sitä tavallaan sitä latausnopeutta? Kyllä. Joo. Kyllähän se ihan tyhjänä se yleensä johtuu sitä kylmyydestä, että se ei ole siinä optimilämpötilassa. Että kyllähän yleensä akku alkaa niin kuin, aika hyvin se alkaa sitä tehoa heti vastaan ottamaan, kun, jos se on vaan oikeassa lämpötilassa. Mutta sitten siellä loppupäässä, kun se akku alkaa olla aivan täynnä, niin ne kennot ei vaan kykene yksinkertaisesti ottaa sitä. Se alkaa lämpeämään siinä kohtaa enemmän kuin ottamaan sitä. Se on sitä akkukemiaa, missä mäkään en ole mikään kemisti, mutta ei vaan kykene ottamaan sitä tehoa sitten enää niin nopeasti vastaan. Okei, että se ei ole niinku mikään suojaustoiminto sinällään. Ei, kyllä se johtuu ihan siitä, että ne kennot ei vaan niinku kykene ottamaan tehoa vastaan. Joo. Kun mä oon ajatellut tämän asian niin, että se on vähän sama kuin olisi tuollainen vesisaavi ja palolet, kun täyttää sitä, niin alus pitää vähän varovasti, koska muuten se roiskuu sieltä. Ja siinä välillä sä voit vetää vähän reippaammin, sitten lopussa pitää vetää silleen hitaasti, ettei se mene yli. Kyllä, joo. Tästä tulee niin pitkä tästä, yli puolitoista tuntia kuvattiin tätä matskua tähän, että mä jaan tän nyt kahteen osaan. Ja tässä oli tää ensimmäinen osa ja sitten tulee vielä jatko-osa, jossa sitten kerrotaan vielä vähän laveammin kaikkea, mitä tässä nyt puolentoista tunnin aikana höpöteltiin. Ja hurjasti oli kyllä Heikillä tietoa aiheesta ja kuitenkin kaikki on niin kuin itse opittua pääosin, niin täytyy kyllä korkealle nostaa mun pipoa, että on tällaista pioneerimeininkiä taas. Vähän niin kuin Dallakin tekee Nissaneiden kanssa, niin nyt Heikki ja kumppani tekee sitten Teslojen osalta ja varmasti ei mene kauaa, kun joku alkaa Volkswagen ID-akkuja myöskin korjailemaan ja tutkimaan niiden sielun elämää, että ei meillä ole mitään hätää. Tämä oli nyt tällainen video tällä kertaa. Käy tilaamassa kanava, käy tilaamassa Bö-kaupasta Kuka pelkää sähköautoa Bö-tuotteita ja käy kommentoimassa, mitä mieltä sä oot tästä akkujen korjaamisesta ja käy tykkäämässä videosta ja me palataan seuraavalla videolla. Böi böi!